No niin, hyvää iltaa taas. Ahvenkappi jatkuu ja nyt mentiin väärään paikkaan. Eli turnaus se oli ja eka mapissa oltiin kolmantena. Eli nyt ihan väärin muista. Katsotaan nyt tilanteet tähän. Eli joo, kolmas Seppo voitti ja sai suurimman kalansa yksi tapista, okei. Ja nyt on Haapalahti, meikäläisen lempimappi näistä kaikista, mitä täällä on valikossa. Tää on mappipoolissa. Ja täällä nyt on niinku keskitalvi, se on vähän huono, mutta eikä se haittoo. Tämä Haapalahti on tosi hyvä niinku ahvenmappi esim. Eli nyt on tässä niinku tavoitteena vain ja ainoastaan voitto. Ja mennään tuohon legendaariselle paikalle, joka on tuossa nui. Et mene muuten siihen. Hyvä. Tämä on niinku järven yksi parhaasta paikoista on tässä näin. En tiedä miksi, mutta se on ainakin minun mielipide. Ja nyt sitten ahvenia vaan. Ei mitään muuta kuin isoja ahvenia. Täällä on isoja ahvenia myös. Vähän nyt tuo niinku vuoden aika hämäänyt tässä. Täällä on kevättä, tuli heti kalaa kiinni. Ja tässä mapissa välillä on ahvenia paljon, mutta sitten on pieniä. Nyt oli sitten pasuuri, joka on väärä kalaa. Tässä monesti on sillä tavalla, että voi saada niinku 2 minuuttiinkin 3-5 grammaa ahventa tästä kohdasta. Mutta täällä on aina sitä pasuuria ainakaan hirveästi. Ainakin kala on syönnillä, joka on hyvä merkki. No nyt tuli ahve, jee. Pieni kuin mikään, mutta hyvä nyt saada tuo tili auki. Jotain grammoja saadaan tulokseen ees. Nyt se voisi olla tavoite semmonen 1500 grammaa. Eli 1,5 kiloa. Tässä on varmasti sen ahvenin iso kala kiinni. Kyllä. Siis oli se melkein 0,5 kiloa, mistä mä puhuin äsken. 400 grammaa ahve. Tuo voi olla hyvinkin suurin kala, yhden pisteen arvon helposti jo. Ja seuraava tärppi on pieni, mutta ahven se kelpaa. Vaikka nyt on pieni, kunhan se on ahven, niin se kelpaa mulle. Eli 3 ahventa on tullut jo. Tämä nyt näyttää jo varmalle voitolle, eli tämä nyt homma hyydy. Nyt ei ole ahve. Olipas jes. 50 grammaa, se kelpaa hyvin. Täällä päätin seuraava ahven. No sieltä ei tarttunut mitään. Nyt se menee lähellekään yhtään pilkkiä ees. Olisiko nyt mennyt tuo toukka tai tuo mato lähti varmaan irti. Joo, niin arvi niin kuin loppu syönti. Ja sieltä. Nyt tuku karamen viereen. Nyt oli pasuuri. Harmi homma. Tosi huono homma. Annappa tähän väliin semmonen 200 gramman ahve. Tässä mapissa on just pasuuria ja tosi paljon. No kuulitko näin kärkkäisestä? Sehän se vasta kalamies oli. No kun sillä oli ollut eväysleipien päällä povetta. Ei oo varmasti tämä ahve. Oli, tosi hyvää. No, epäilin väärin, mutta se antoi se 200, no, mitä mä pyysin. Kyllä, vähän vajia, mutta kyllähän se kun pyytää, niin antaa. Nyt voisi antaa niinku vaikka pari alle 100 grammasta ahventa tähän. Niin ylivoimainen voitto sitten. Just tämmösiä. Mutta se oli, nyt oli väärä kala. Se laittoi näyttelijä väärän kalan kiinni. Perhanaa. Sitten olet avannut alla mulle sukelta, joka et sä näyttelee tavallaan. Jos mä pyydän, että sä laittaisin kalankin, niin se varmaan kuuli väärin. Ja sieltä. Nyt oli kyllä pieni, mutta kelpaa. Ensimmäisen 4 minuuttia 6 aventa, niin se on ihan ok. Voisi sen enemmänkin olla, mutta turhan tässä on sitä maksimitulosta tavoitella. Ja sieltä ahven. Ei. Ei nyt pasureta enää, 4 on liikkoi.
Nyt on ahve. Kyllä, tosi hyvää. 150 grammaa, niin se on niinku... Meidän pussiin tosi hyvä saldo, mutta nyt loppuna, kun on nuo syötit kesken, se on huono homma. No, mennään nyt näille. Ja heti hyytysyönti. Mitä hän sitten laittas? Pitäisikö vaan laittaa tuo keltainen tai se on tavallaan valkoinen tämä on. Tai sitten tuo vihreä on myös musta ihan hyvää. Kokeilla nyt kaikkea vuorotelle. Ei nyt kehtäisi välttämättä paikkaa vaihtaa. Ja sieltä. Ei se irto, se oli varmasti ahve. Oli sen verran pieni. Nyt varmaan pitäisi oikeasti lähteä pois. Harmittaa se vaihtaa, mutta... Jos menettiin voittaa, niin on ihan just lähettävä kyllä. Joo, nyt vaihdetaan paikka. Mennään tuohon ihan viereen, jos ei syö, niin mennään vaikka takaisin myöhemmin tuohon. Aina se voi mennä niinku takaisin samallekin reijälle sitten. Joka on ajattanut muuttua ne vasemmalle. Aika yllätys on tuolla vasemmalla. Ei kukaan on ajattanut oikealle. Sillä on kyllä hirveästi hyviä pitkiä paikkoja täällä olla. Ja joo, tyhjähän se täällä taas on. On se kyllä harmi homma. Heti kun loppuu tuo kunnon mato, niin loppuu syönti. Mulla on kyllä tässä nyt yksi mato vielä, jos mä vähän tuon morivavaa äkkiä. Mä voin yrittää sillä nyt niinku... Voin yrittää saa jotain tälle. Nyt on vasta tosi pieni vapaa tässä käytössä. Heti sillä kalaakin, nyt meni vähän vituis kyllä tuo. Tuossa nyt näette tämän survialaisen toukan niinku tuon tehokkuuden. Heti kun vaihan, niin tarttuu kalaa. Elä katkii. No se hävisi sitten siinä, no niin. Hei hei. Mä laitetaanpa nyt tuo vihreä sitten. On tuo jo puoliväli. Mä oonko ollut enää, että hyvä alku niissä karsi niinku... Mennä ihan läpäällä tuo päin puuta. Tässä niinku nykäis askelkin, mutta ei se tartu se kalaa. Ja nyt on kalaa. Mutta onko ahve? On se, jes. Joo, vaikka on pieni, niin ei haittaa, kun on ahvetta noussee. Ja sieltä seuraava. On taas varmasti, kyllä. Pieni taas, mutta ahve se on se. Sekin, joo. No kyllä tähän vaatisi yhden ison kalan vielä kyllä. Muuten aika tiukka tuo lopputulos kyllä. Tavoite oli tietenkin saada tästä vaan voitto. On niin huono tuo mappi puuli, mulla nyt on tavallaan tässä saatava hyvät pisteet, että pärjättää lopussa sitten. Nyt ei ole niinku haukia, mitkä voi pelastaa niinku viime turnaa, kun sä hauet pelasti, mutta täysin kyllä voittoa. Ja nyt on valtava tärppi, mutta pieni kalaa. No ahven, jee. 11 ahventaa. 3 niistä oli 100 grammasta vaan. Vai 4? Ei nyt tiedä mikä tämän syöni aiheutti. Oliko se nyt tuo toukan vaihto? Vai oliko se, kun mä käytin sitä toista vappaa hetki?
varmaan sitä taas syyty. Tää vaihtaa heti tuo tuorempi tuo. On niinku lahtanut tuo yksi. Ja sieltä. Kyllä nyt on ahve. Siinä näitte, pyysi isompaa, niin se tuli. Ei se iso ollut, mutta kyllä se kelpaa tähän turnausformaattiin tuo iso kala. Tai tuommoinen kala. Kyllä kelpaa 12 ahventa jo. Eikä sille hiljaa tavoitteli mielessä 20, mutta... No jos vaikka saisi 17 edes. Tai vaikka niinku 16. Ja sieltä. Taas oli pieni kalaa. Eikä tossa mikki äsken mutella, kun tuli aivastus. Nyt, on kyllä, nyt oli kyllä huono vastaisku, kun mä olin ihan saakelin paljon myöhässä. Vielä tuo toukka kestää yhden kalaa. Ja sieltä, ei. Ja sieltä, kyllä. Se on ahve. 14 ahve, juhuh. Nyt vaihdetaan tuo syötti taas. Ja sieltä, 15, tuosta kyllä, no joo. Arvasta oli tuo pasuuri. Nappaa nyt Antti siltä vaikka semmonen 2,5 gramman ahve. Sitten voi olla tosi tyytyväinen. Koska keskitalvi on vähän niin ja näin. Kevättä olisin pettynyt tähän tulokseen kyllä. Ja sieltä. Okei, pieni ahve, mutta kelpaa. 35 grammanen vaan. Ja heti niinku taas hyytyy, kun tuo toukka menee huonoksi. Mä nyt tässä huomannut sen verran, että hyytyykään syönti, kun menee toukka tommoseksi vaaleiksi. Ei tää tuu päästä 17 kallankaan. Perhanaa. Tässä on vielä vaihtaa läpällä tuohon avantoon. Otetaan nyt sitten se tavoite 17 täytteen. Täällä näköjään niinku... On aika paljon potitkin karnun reikiä. Tuossa hirmu kasaa. Joko se on iso parvi, joka on niinku liikkunut paljon tai sitten ei ollut kaloja yhtään. Ja siellä on ahven taas. Vielä yksi, 2 minuuttia aikaa. Oliko muuten kalaa tuolla kiinni? Ja oli siellä kalaa. Nyt on iso ahventaappi, iso pasuri. Ja kyllä. 200 grammaa. Mä pyysin 250, mutta kyllä tuo riittää. Tavoite on täynnä. Naiset ja niinku herrat. Se oli siinä. Nyt ei voi olla tyytyväinen turnaukseen tähän mappiin. Ja jos se ei riitä, niin se ei sitten riitä. Fakta on se, että ahveni aika hyvin niinku kappalemaisesti voittaa muutama isokin seassa. Vähän nyt on uuristakin kiinni, mitä muut on sitten tietenkin saanut. Ja siellä kun joku yrittää nykiä. Morrella tullut. Annahan yksi kala vielä. Sieltä. Se oli pasuuri, nyt lähdetään rantaan, eli 17.8.
on tuo kalojen suhde. Kaksi lajia vaan, joka on tavallaan hyvä homma, että tulee mahdollisimman vähän lajeja. Sille ei haittaa. Vois tulla täälläkin joku kuusi lajia helposti. No niin, sitten otellaan tuloksia ja... Suupallaa, suupallaa. Viimeinen 10 sekuntia. Mä veikkaan, että mä oon voittanut tämän mapin kyllä. En jaksa uskoa, että joku olisi mun eellä kyllä. Please, anna se 10 pistettä ees. Kyllä, ja isoin kalaa vielä. Kyllä, jes. Ja Seppo, viime mapin voittaja viimeiseksi. Meikäläinen nousi kärkeen. Kyllä. Isolla erolla vielä voitin selkeä. Mä muistan, mitä mä sanoin jakson alussa. 1500 grammaa tavoite. 7 grammaa yli, pam, se oli siinä. Että on mulla ääni lähtee, kun mulla on koko ajan räkkää tuolla kurkussa. Mutta edelleen on tiukka 2 pisteen ero. Oli toka kisa vasta. Ensi mappi on sitten... Meikäläisen tosi iso heikko, Suikansalmi, ei tänne, hyvin. Mutta joo, kiitoksia ja hei.